on vähän kaksijakoinen yhteenveto, että tota, paljon hyvää ja erittäin paljon huonoa sitten. Ylivoimaa ja alivoimaa oli niin paljon, että ei niinku oikein tullut missään vaiheessa 5-5 peliä. Sillä on kunnolla päässyt rytmiin ja välillä tuntui siltä, niinku, että ollaan niin paljon edellä liikkeellä ja pystytään niinku dominoimaan peliä sillä. Sitten välillä tuntui siltä, että ei pysytä oikein yhtään, ne suojeli kiekkoa hyvin kulmissa ja pyöritti aika hyvin ja kaverilla oli vaarallinen YV ja pyöritti aika hyvin ja nousi sitten 3-1 johdettiin kotiluolassa ennen viimeistä erää ja kaveri nousee tasoihin ja ohi, niin ei se kovin hyvä ole, mutta onneksi saatiin sitten tasoitus siihen ja saatiin rankkareille peli. Et ei oikein häviäminen vituttaa, mutta oli tossa nyt hyvääkin. Niin mistä sä luulet, että se kolmannen erän semmonen pieni nukahdus siinä, missä kaveri pääsi rinnalle ja ohi, niin johtui? En tiedä, ruvettiin vähän hätäilemään ja roiskittiin vähän kiekkoa, olisi pitänyt pelaa rohkeasti ja niin kuin pitää kiekkoa ja jatkaa hyökkäämistä, mutta sitten tuli vähän semmosia, niin kuin, että kiire koko ajan ja tyydytään siihen, että heitetään kiekkoa päätyä ja luodetaan vähän niin kuin kilppäriä ja puolustetaan ja sitten niin kuin omissa olisi voitu rauhoittaa, niin vähän turhaan lyötiin kiekkoa ulos alueelta ja annettiin suoraan takaisin kaverille ja ne tuli sitten tuoreilla jalalla takaisin sieltä omaan päätyyn. Sulta aika energinen matsi, toihan oli sun ensimmäinen virallinen peli nyt tälle kaudelle, niin miltä se tuntui? No hyvältä tuntui ja kiva on pelata. Tätä on pitkään nyt taas odottanut, että saa pelata. Ja ei yllättävän hyvin meni eikä edes pahasti lyönyt hapoille. Muutaman kerran vähän reisissä ylläs, mutta muuten niin kuin hyvin jaksoi ja ihan tyytyväinen oman peliin. Välillä nyt tuntui vähän, että ei oikein tiedä missä pitäisi olla tai että vähän jäljessä, mutta ihan tyytyväinen on kuitenkin kokonaisuudessa. No seuraavassa pelissä osuisi vaikka kehikkojen väliä ja saisi maaleja tehtyä, niin olisi ihan kiva, mutta sitä lähdetään yrittämään, mutta katsotaan mitä tuo tullessaan perjantai.